show. Baby, turn it up. Make it work. One more time. You know how it goes. Baby, shake your hips. Drop it low. Move around. Let your skin show. Baby, turn it up. Make it work. One more time. You know how it goes. Baby, shake your hips. Drop it low. Move around. Let your skin show. Baby, turn it up. Make it work. One more time. You know how it goes. Baby, shake your hips. Drop it low. Move around. Let your skin show. Baby, turn it up. You know how it goes. Baby, turn it up. Like we all don't know, glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, you know I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor.
Moro moro. Akiiräinen striimi tänään. Vuoro autosta. Töistä autoon ja autosta koneelle. Moro poppis. Vähän ottanut hetken päästä taas messiin. Normaalisti on valmistanut aika hyvin näihin striimeihin. Pistänyt kaikki valmiiksi, mutta vähän semmonen olo, että jotain on unohtunut. Ja ainakin on vielä vissiin eilistä mättäästä. Joo, 3 minuuttia itse asiassa oli matsin alku, että jäi vähän jopa varaakin. San Itter vastaan Seppi Fun Club. Molemmat aika vieraita joukkueita tältä kaudelta. Varmaan yksi peli molemmilta tullut kastattua. Tuolta nähdään sarjataulukko. Lowers bracket finaalin. Eiku lowers bracketin finaali. Vähän on sekavaa vielä. Tässä kohtaa. Best of 5. Ja voittaja jatkaa sitten grand finaaliin. Häviää lähtee joululomalle. Siellä Seppi Fun Club 3-0 voitolla tullut tähän matsiin. Ja Sanitteri sitten hävisi Charlie Miesenkelle 3-0. Ja kun tuolla finaali se odotteleekin vastusta. Muista ketä Seppi Fun Clubissa edes pelaa. Tai eikö itse asiassa niin, se on se OP Seppi Fat Cat -tiimi. Mitä ilmeisemmin, onko se... Onko se kolmantena karhuministeri vai mikä se oli? Joo, tätä oli itse viimeinen matsi runkosarjasta. Täällä mainostetaan, että Winner Myllyn paras. Tämä turhaa enää pelata. Mistähän se hakeutuu? Sunnuntaille on sitten pari finaalia merkitty, en tiedä mihin päivälle tämä finaali on menossa. Aika tiukalle menee, koska lauantaina meikä ei voi kastata. Sunnuntai on jo sanonut 100 vuotta sitten, että en aio kastata, mutta sinne on silti tungettu 2 finaalia. Tistasta eteenpäin vaan työreissus. Siinä on sitten melko lailla maanantai. Jos ei sitten huomenna pelata, mutta voi olla, että aika vaikea saada 6 pelaajan aikataulut osumaan huomisen. Osi sanoa, että ei pelaa tällä viikolla. Joo, maanantai olisi paras päivä. Sitten onkin nihkeetä sen jälkeen, jos ei siihen osu. No niin, sinnehän 6 pelaajaa tullut servulle tässä välissä. Aloitellaan Lovers Bracket Finaali Div 2. Sieltä Sunny Eater, Lord Dispolt, Kipe vastaan Seppi Fun Club, OP Seppi Karhu Ministeri ja Fat Cat. Muistaakseni Oltsi veti ainakin viime matsissa aika hyvää settiä, muuten aika vieras pelaa itelle. Ja sieltä kun Oltsi pistää saman tien, Karhu Ministeri lähtee kyllä aika vauhdilla tuohon palloon. Lähti kyllä ihan paikaltaan, mutta siltikin jotenkin tuntuu, että oli aika nopea nousu ilmaan. Hyvä ote heti. Panittelin tähän erän alkuun ja nyt sitten tuplaa oranssit ja sekö ei mene tyhjiin. Tässä on aivan, tulee flashbackit eiliseltä. Terveisiä Viileinelle. Toki Viileinä osu vaan pelkästään ylärimaan, ei mihinkään muuhun. Hyvä toimitus karhuministeriltä, Kipe pääsee sinne vähän väliin. Dyspi, seinäkat pomppaa keskelle ja ei oo oranssia ja siellä odottelemassa 16 talon ulkopuolella. Ja Oltsi ja Dyspi muuten hassaa aika pahasti tuon tilanteen siinä. Kumpikaan ei mennyt vetämään. Hidasta kommunikaatiota vielä alkuun. Äänihullekin tarvii ehkä vähän lämpenemistä itelläkin. Samoin joukkoilla se tossa karkkia autossa. Nyt närästää. Tarvis melkein iltakahvit tähän ottaa, mutta ei perkele kerinny niitäkään keitellä. Ja Kipekko pistää ensimmäis. Karhuministeri torjuu ihan kaiken tänä. Ihan turha yrittää saniitteri. Voi lähteä vaikka serveriltä menemään mun puolesta. Ei tuonne tuu menemään mikään, kun katsoo noita torjuntoja. 2 metrin päästä aivan vapaa bängi ja karhuministeri jälleen preetsamppas ja torjuu se. Oltsi, vielä boostit on vähis, ottaako pumpi? Ei aivan saa, se karhuministeri luikahtaa sieltä alakautta. Boostit on vähis, Kipellä on vähän paremmat vauhdit, OP Seppi backboardi, haetaan tupla. Oi mikä jatko. Eikö se mennyt kuitenkin? Kuka siellä oli alimmaisena? Kyllä. OP Seppi pistää karhuministeri. Heittää sitä renkaalla vähän vauhtia vaan lisää. Ei paljon suuntaa ei kyllä muuttunut.
itse tykkään varastaa ihan samalla tyylillä. Puolitoista minuuttia, ensimmäinen maali. Ja samasta kohdasta tulee muuta moukkua ja Oltsi on tällä kertaa välissä, eli hyökkääkin aika hyvin hyökkäillä, lähti vissiin suoraan seinältä, oli niin nopeasti matkassa. Oltsi, aika paljon aikaa. Ja vielä pintsillä menee toiseen kulmaan. Dyspi seinän kautta. Kaduministerille helppo homma pistää palloa vai eteenpäin, mutta nyt siellä siniset linnoittautuu tuon keskialueelle blokkaa ja jätkätti saa myös hyvän blokin. En kerennyt muuten veikata ottelun lopputulosta. Veikkaan, että Saniitter voittaa kevitosessa. Näin se on. Ja Fat Catti pistää sitten kahteen. Ei, tolpasta ylärimaa ja ulos. Selvä. Sellaiset sieltä tällä kertaa. En tiedä, millä se voi tulla ulos tuollaista änglästä. Itse asiassa mietin vähän, että millä se ylipäätään voi tulla tuommoista änglästä niinku tolpasta ylärimaan, koska oltiin aivan seinässä kiinni tuolla backboardissa. 3-2 Sepille. Seppä Ilmarinen. Ja Aikipekö pistää yhteen. Kyllä. Eikä lailla ollaan matsia. Ope Sepi ottaa vähän huonon tatsin. Tai sitten toisaalta Dyspi ottaa hyvän blokin. En tiedä kummalle kannataan krediitit. Ollaan kuitenkin sen keskellä ja sieltä sisään. Hyvä aloitus Kipeltä. Karhuministeri joutuu nyt vähän ehkä hidastelemaan, mutta siniset jälleen muuten törmää toisiinsa. Onkin verran ollut kommunikaation kanssa kyllä ongelmia sinisillä. Ehkä se vielä tästä lähtee kulkemaan. Katkätti nappaa. OP Sepi pistää vissiin poikittain ja aika syvältä Karhuministeri tulee. Vähän liiankin syvältä. Noin turha syötellä keskelle, jos omat on omassa päässä. OP Sepi. Kipellä helppo homma siitä katkaista ja Oltsi lähtee full boostilla, mutta taitaa aika pitkälle karata. Karhuministeri vielä väärinpäin. Siinä paremmalla tatsilla sulla aika helppo homma päästä suhteellisen lähelle maaliakin. Ja sitten Kök Dyspi ei pääse. Sepi katkaisee ja hyvä klieni tulee siitä samalla. Alla kattoo, Fatcat pääsee vetämään matala veto ja Kipe on sinne rototennut kuitenkin väliin. Ei mee. Oltsi seinän kautta. Yrittää vissi jatkaa, ei se tule Kipe. Aika jännä nosto siihen. Pikku chippi ja sieltä missaa OP Sepi, mutta ei Oltsi. Oltsi ei saa palloa sisään ja seuraava vetokin on vähintään yhtä heikko. Kulman kautta lähtee sitten oranssit ja loistava nosto sitä Fatcatilta, mutta ei sinne kyllä uskalla millään Karhuministeri nousta. Kaksi omaa vetää sille rivissä käytännössä sinisen maalin sisällä. Sepi heittää vaan toiselle puolelle, Fatcat palauttaa. Ja sitten kaksi sinistä ja yksi oranssi ilmassa. Lopputulos on aika tasainen. Ja Sepi lähtee painoa ja pintsillä toiselle puolelle menee minuutin verran. Minuutin verran vielä aikaa. On kyllä aika todella tasaista peliä heti alkuun. Sepi painaa. Nää tuntuu olevan Sepi Fun Clubin juttuja nää seinäpallot kyllä. Sieltä lähdetään painamaan noita pitkiä backbody-vetoja ja sitten oranssit kyllä hassaa. Nyt aukee kyllä Dyspille paikka. Riittääkö? Ei riitä mekaniikat. Karkas pallo katolta. Ja Kipekö tulee? Oh kyllä. En tiedä mitä tapahtuu backboardissa. Siellä olisi kyllä pitänyt pakin saada tuo vaikka ei ollut boostin palakaan. Sinne siellä leijumaan Fatcat. Sinne menee. Itse asiassa lähtee blokkaamaan tuota vetoa. Ei lähde niinku vetämään sitä suoraan pois. Ensimmäisestä kuvakulmasta näytti siltä, että Fatcat olisi kerennyt siihen kyllä ensimmäisenä. No. Oli kuinka oli. Kahteen yhteen. Saniitteri siirtyy johtoon. Ja tuleeko lisää? Ei se saada vielä torittua. Ehkä vähän puolen onnekas torjunta siitä Sepiltä. Ja sitten oikein sen alakulma. Siellä on 1v1 menos. Propsit siitä Karhuministerille, ettei päästänyt irti, vaikka tuli toinen vaarallinen tilanne. Sepi vähän epäonnistuu tässä syötössä. Matkattikään ei tuohon pääse, sen verran tulee yli. 29 sekuntia. Tarvii aika nopea hyökkäyksen Sepi Fun Club tästä kyllä heti alusta alkaen. Dyspi heittää aika löysän keskelle, Karhuministeri kattoo ja mistä tulee seuraava. Sieltä tulee Sepi ja oi, Kipe on preetsaan pannut se. Seuraavakin tilanne ilmeisesti saadaan kuivutettua kasaa. Pidetään toiselle puolelle, mutta tästä ei kyllä ei tule sitten yhtään mitään. Mene sen verran taakse. Ja Fat Catti vauhdit on aivan nollassa. Sitten tuu Sepi Fun Club tästä nousemaan. Ministeri pistää vielä pitkää ja sinne se tippuu. Ensimmäinen erä, se on Iitter, MVP Kipe. Aika kovalla skorella lähti, 3 maalia. 4 vedosta.
Atkatti skoore 84 vetoa. Siinä ei kyllä montaa pallotatsia voi tuohon kylkeen tulla. Mitähän tulee vedosta skorea? Tietääkö joku? Sitten luulisi ainakin 10 tuleva. Se enemmänkin. Toisen erään. Kolme tarvitaan jatkoon pääsyyn. Siellä on sitten finaali ja BO7. Täältä alhaalta päin brakettia tullessa vielä tupla BO7, jos mennään voittaa. Siinä tulee hiki vähän joka paikassa. Tulee katsomus ja kisakatsomus ja pelaajilla ja äitillä ja serkuilla ja kissalla ja koiralla. Ai, mikä passi karhuministerille, mutta ei osuta. Ja sitten Goltsi pistää. Ei! No nyt se menee. Yspi tulee sieltä heittää yhteen allaan. Aika hakusessa on kyllä vedot molemmilla joukkueilla. Goltsilla siinä aivan tyhjä maali. Pistetään yli. Ja Yspi jatkaa. Hyvin seurattu loppuun asti. Vähän nopeammin tuli ensimmäinen maali. Pimeässä taas mennessä 1.5 minuuttia. Sieltä palloa karhuministeri. Oi, aivan tyhjä maali. Eikä mene vieläkään. Taas tulee flashbackit eiliselle. Ei voi minkään. Nyt on kyllä paukuteltu niin kuin tässä jatkosarjassa niin paljon ylärimoja. Olisi kiva nähdä suhteessa ylärimat maaleihin. Väitän, että 3 ylärimaa per maali on tullut. Joku voisi katsella demot läpi ja laskeskella. Kauhea kissahuuto muuten. Kun se fatcatin auto, kun se on. Taitaa se olla. Oltsi. Lähtee kynälle. Mä otan muuten feikkiä siihen vielä vähän kylkeen, mutta siellä ei vanhat ketut maalilla. Meet tuollaisiin pikku feikkeihin. Pitää olla vähän vakuuttavampi. Oi. Yspi auttaa siitä opesempia sen verran, että pistää pallon käytännössä omiin. Tepi nostaa sitä palloa ja vetää suoraan Yspin katon kautta sen sisään. Moi. Sitäkään ei siihen väliin enää pääse. Taas ollaan tasoissa. On kyllä tiukkaa, on tiukkaa. Oltsi. Tiputtaa siihen aika hyvästi, tulee Dyspin lapa ja ylärimaa. Yllättynyt käsi pystyy. Kipelläkin on joku kissa siellä takakontissa näköjään. Kauhea maukuminen kuuluu. Jotenkinpä heittää palloa eteenpäin. Sepi on aika, no, itse yllättävän hyvä tatsi. Olosuhteisiin nähden. Oltsi. Karhuministeri saa sitä blokin. Vähän on heikko tatsi, mutta se riittää tällä kertaa ja saadaan katkaistua. Vähän pientä räkemistä on nyt nämä syötöt. Pitkää päätöjä perään, on selkeästi taktiikka. Oltsi kulman kautta. Sepikin on nyt demottu ja no pallo saadaan vapaalle puolelle sinne, mutta Sepi spawnaakin, se voi myös vaan sekoittaa pakkaa. Ja meneekö se suoraan sisään? Ai. Siinä on vaikka Fat Catti ilmeisesti oletti, että takaa tulee pakki, koska hän ei edes yrittänyt tuohon. Olis kyllä kerinnyt. En tiedä, aika sekavaksi meni puolustus. Juuri niinku sanoin tuosta, chanssi on, että puolustus menee sekaisin, kun pelaa spawnaa tuonne pallon alle. 3 minuuttia vielä 2-1. Varmaan tulee vielä lisää maaleja aika reippaasti, siltä vähän vaikuttelee. Nyt Oltsi hörppää aika pahasti, siellä on aivan tyhjä maali karhuministerillä. Ja sinne se menee. Siellä on koko sininen joukkue vastustajan kenttäpuoliskolla tässä tilanteessa. Siitä nähdään, Dysp menee tuossa, Oltsi menee tuossa ja kolmas pelaaja on varmaan tulla vastapuolella. Kuvissa ei näy. Ja tasoihin. Nyt on kyllä melkein siitä kiinni, että se vietään sarjaa, jolla nyt sattuu tulemaan pieniä piikkauksia suorituksessa. Tai ylipäätään pakka pysyy paremmin kasassa. Sen verran on tasasta ukkoa kentällä. Ja Kipe! Ui, siellä oli karhuministeri. Vähän jännitti. Varmaan jännitti tuolta pakkiakin, joka oli kuvissa, että kuinkahan käydään, kun kääntyi justiin tuolle sivulle. Tämä katko sieltä Kipeltä. Fat Cat joutui nyt pelaamaan jonkin verran aikaa. Molemmilta yhdet miehet demottu. Hädyspi. Eikä löysää on. Löysää on. Karhuministeri rohkeasti siitä on maalin editse. Fat Catti. Ai. Sieltä whoopsia. Hyväksytään. Anteeksi pyyntö. Onks tää anteeksi pyyntö? Niitä käy paremmissakin piireissä noita pikkumissejä. Yspiltä viedään nyt pallo. No siellä on Oltsi kuitenkin pallon alla aika hyvin hököllä. Pelitempo kuolee aivan täysin.
aivan leivotaan tuossa keskikentällä. Laitan asetelmia selkeästi. Ai, Dyspi tulee ja aivan varkain pistää pallon sisään. Kipele pallon sinne seinälle. Vaikea pallo tulee Fatcatille, ei saa tuohon tatsia. Epi myös ottaa vähän liian ujon kulman siihen, on enemmän hörpätä tuota maalin kautta. Olisi saanut vähän enemmän modelia siihen reitille. Ja tämä Dyspi löytää sitten pienen pallon mentävän reijän ja tilanne 3-2. Vielä varmasti ei olla kaikkia maaleja tehty tässä erässä. Ikkaan, että vielä pari kappaletta niitä tulee. Se, että kummallekko, niin se on kyllä vaikea sanoa. Tuntuu vaan, että Sepi Fan Club ei ole nyt oikeastaan saanut hirveästi tässä erässä aikaa, vaikka pari maaliakin on tehty. Jatkätti, aika vaikee. Pikku backflippi. Ja Dyspiko on ilmassa. Joo, siellä on toinen ilmassa ja loistava veto. Loistavaa kuvia ylipäätään siitä Panitteriltä. Jatkätti ottaa vähän heikon touchin. Kipe pistää sopivasti etuviistoon. Otti koltsin pumpi. Oi, oli härski. Oli härski pumppi. Siitä kreditit Oltsille, nimittäin näytti vähän siltä, että Dyspin veto olisi mennyt suoraan päin. Moidesta Viileine. Heti kun pahaa puhutaan susta, niin heti sä tuut linjoille. Jatkätti seinän kautta keskelle ja siellä aika nopeasti Oltsi ilmojen herrana. Dyspikin pumpataan sinne pallolle. Kipekit siinä samalla reunalla on. Ai, nyt tarjotaan ja riman kautta torjunta, mutta se on siellä. Onko Dyspille hattu? Ei, kun se oli jo neljäs. Kipä teki äskeisessä 3, Dyspille nyt 4. Niin, tässä on noita ylärimoja tullut taas. Varmaan, no ei nyt ainakaan sormet ei enää ehkä riitä. No ehkä voi riittää, riippuu vähän montako sormea on. Sparis edes kuitenkin aika monta on tullut. Vähän viittasin eiliseen otteluun. Pätkätti painaa sinne backboardiin ja nyt tarvii Dyspi touchin. Aika hyvä touchi onkin, se valuu sieltä katon kautta ja nytkö menee? Ai, itse asiassa kun katsoo tarkemmin, niin ei olisi kyllä missään edes pitänyt mennä. Hyvä veto kuitenkin OP Sepiltä. Dyspi saa tämmösen puolittaisen pintsi ja Sepi siihen menee härkäisesti vetämään. No, oli aika vaikea pallo sieltä tulla backboardista. Dyspin enää tuota blokkaamaan. Eiku, squishista. Joo, kyllä täältä saa useammankin ukon kyllä sinne vieromäelle ottaa, että ei oo tuota niin ei kannata liian pienellä ryhmällä kyllä lähteä. Sillä saa muutenkin vähän enemmän fyrkkaa, kun ottaa vaikka 30 pelaajaa täältä sarjasta. Eikö täällä nyt yhteensä kuitenkin joku 100, mitäs näitä ne on? Joukkoja täällä on joku 30. No jossain siellä saadaan puiteella 120 välissä. Mä voin tulla myös kokemusasiantuntijaksi, jos haluatte. Vanha ylärima vetäjänä itsekin myös kunnostautunut joskus vähän isommissakin peleissä. Sieltä vielä palloa seinälle. Tässä pelissä ei tai edessä hirveästi on enää panosta, koska tää on mennyt Saniitterille. Täytyy sanoa, että itsellä on vähän energiat on nyt vähissä tähän matsiin. Suoraan töistä, kun hyppäsin autosta tähän penkille, niin hetki menee lämmetä. Päästetään energiat sitten tuonne finaalin puolelle. Niitähän tosiaan nyt sitten on vielä ainakin 3 tulossa, kyllä. Dyspi MVP, 4 maalia. Veti vähän niinku kipeä äsken saamat skoret. Nyt on Sepi Fan Clubilla sitten vähän hommelia tässä. Pysytään vielä liigas mukana. Se on nyt sitten reverse sweep tai go home. Hiki tulee. Lähellä se on ollut kyllä, mutta terävin kärki on puuttunut vielä heiltä. Oi. Matkatti auttaa vähän kaveria. Saako sieltä syöttöä? Kovaa yritetään. Se tulee vähän myöhään. No, se tulee karhuministeri ja hyvän näköinen veto. Yläkulma haetaan. Ei mee. Nyt viimeistely kyllä jonkin verran ontuu. Sepi Fan Clubilla niitä paikkoja on myös heilläkin ollut ihan okosti. Saniitterin puolustus on pyörinyt aika hyvin. Siellä on oikeastaan yhtä kertaa lukuun ottamatta aika hyvin rotate ollut kunnossa sinne backboardiin. Riman juureen mennään. Oltsi jälleen kerran vauhdilla se välissä. Ottaako toisen? Hyvä on nosto ja se osuu vielä siihen oranssin pelaajan takapuskuriin, se meinaa vähän hämmätä koko puolustusta. Karhuministeri. Sinne. Ui, se on mennyt suoraan sisään. Kaukana on. Vähän ylärimaa jälleen kutitellaan.
Yläriman kutittelijat. Siinä olisi kyllä hyvä joukkue. Niin pitäisikö... Oi, karuministeri. Tyhjästä vahvasta tolppaa. Pitäisiköhän sitä tehdä ensi kaudelle uusi tiimi, jonka nimi on Yläriman kutittelijat. Olisi kyllä ihan hauska nimi. Pitäisikö viileihin enää meidän pistää semmonen tiimi oikein pystyyn, kuule. Otetaan sinne vielä Sad Panda tuolta SSL:stä, joka vanha Mr. Worldwide. Aina Yläriman. Ihan sama mistä vetä. Ja mitä nyt, mitäs se nyt menee maaliin, kun kattelee chatti? Jätkö ne? Sieltä demotaan maalivahti. Kauhee toinen kokous. Nyspi pistää ton löysä. Ei, kadumisteri spamnaa siihen. Puoli sekuntia liian myöhään. Nyt kävi näin. Olariman alittajat. Sekin on kyllä, se kuulostaa just joltakin urheiluseuralta. Kaudeministeri kulmaa, dyspi, boosti ammutta, momentumi on kyllä aika heikko, saa kuitenkin yllättävän hyvä. Fiftari OP-sepi, demo siitä kaveri, mutta pelaa itsensä vähän ulos tilanteesta ja dyspi painaa etukulmaa. Imi tällä kertaa, fatkat, kaikki oranssit muuten stäkkää samaan kulmaan, katsotaan kuinka tässä käydään. Otsi, hermo palloa vaan sinne sepille, sepi on aivan yksin siellä alhaalla. Sepi, aavien lattiapintsi. Nää koko ajan samaa seinustaa pitkin ja sitten korkeita palloa sinne kiniseen päähän. Dyspi ottaa kuitenkin yhden hyökkäjän pois, niin täytyy kuivahtaa kasaa. Menikö toisinpäin? Saattaa olla myös, että tuli toisinpäin se demo. Ja sitten ei aukea paikkaa. Näytti hetken, että tuosta tulee hyvä vetopaikka. Dyspi kuitenkin nopeampana paikalla. Ja kippee seinän kautta. Vähän menee liian pitkälle ja sieltä on aueta aivan tyhjää maalia. Otsi. Ottaa sitä vielä varmaan fiftari, ei sieltä sepi tulee aivan täysin ohi. Onneksi karhuministeri on hököllä. Olla boostia siinä, katellaan että sepi on keskellä. Mitenkä tuosta mennään läpitte? Siellä varmaan kissa heilotti sen verran kipen autoa, ettei aivan tullut osuma. Takakontis lenti sieltä vasemmalta oikealle koko kattilaama. Ja karhuministeri, nyt olisi vetopaikkaa, mutta ei. Kaksi sinistä pelaajaa on preetsampanut. Ehkä lääkkeellis vetää maata pitkin nyt. Siniset nimittäin ei käy maas juuri ollenkaan. Ja Oltsiko rankaisi, ei mene tyhjään maaliin, ei se mene. Ei millään. Äkipe, löysä on tatsi. Oltsi pumpataan suoraan sinne maalivahtiin. Opesepi boostiakin, nyt on kyllä niin matala aireilla, että tuohon ei lentolupakirjaa tarvita. Ja Dyspi tekee muuten siitä, kyllä se näin on 2-0. Sepi fanclubilla pikkusen puolustuspään rotate sekasi. Jatkatti on siinä No Man's Landillä. Outo ratkaisu, todella outo ratkaisu lähtee tuossa sivulle päin. Siinä olisi pitänyt ehdottomasti mennä suoraan palloon. Yrittää forsettaa sinne backboardiin. En tiedä sitten koolasko siellä kolmas pelaaja jotakin. Sitten päätti Fatcatin ratkaisun juuri tällaiseksi. 15 minuuttia on sitten armon aikaa. Sepi Fan Clubilla muuten se on Sorno. Ja nyt on hyvän näköinen. Oi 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 ja sit ei. Siinä oli kyllä semmonen bangeri. Vähän oli antikliimaksinen veto, juuri ja juuri jakso pyörimällä mennä backboardiin asti. Katti, jos oikein tarkasti katsoi, niin näki, kun sitä lensi paarma ohi siitä pallosta. Minuutti aikaa, nyt on kyllä Sepi Fan Club sellaiset paikat hassannut, että oi, ja vaikea nähdä, että tästä vielä 2 maalia saadaan. Hatkat haastaa, menee suoraan Sepille ja siitä muuten. Siitä kun tulee ratkaisu. Ei kyllä, karuministeri vielä kerkee sinne. Ja vielä yritetään, nyt ei oo mitään hävittävää, nyt pitää vaan mennä. Ja katso, pallo tippuu alas, Sepi. Ai, vähän momentumi lähtee, saa kuitenkin keskelle fatkätti. Ai, sitä ollaan taas sekunnin liian myöhäistä, puoli sekuntia. 0,2 sekuntia tai jotain. Ja nyt backboardiin vaan se pallo. Backboardiin se pallo! Ei, aika rauhallista fiftaria siinä haetaan. Sepi, vielä karhuministeri, mutta ei mee. Ei mee, 25 sekuntia aikaa. Sieltä backboardiin, Fatcatti hyppii siellä paikallaan. Ei, ja se menee suoraan kipeelle, kyllä se niin on, että Saniitteri tulee tästä menemään grand finaaliin, ei voi minkään. Tästä pitää tulla maali, sitten on vielä chance, eipä tuu. Otsi pistää pallon sinne vielä. Pistääkö vielä sisään? Joo, kyllä, siitä torjunnan kautta. 3-0. Kyllä Sepi Fan Club oli todella hampaaton tänään, eipä muuta sanoa. Alku oli hyvä, mutta sitten oikeastaan kun Saniitterillä alkoi kone lämmetä, niin sen jälkeen se oli yhtä kyytiä. Joo, maalin tekemiseen tää nyt kyllä kaatuu muutenkin.
pitäisi liikaa missään nimessä Seppi Fun Clubikaan päästänyt maaleja, semmoista 3-4, mutta just vaan tehdä itse vähän enemmän. Kai me voitais ottaa haastattelukin tuohon vielä perään. Ei mennyt ihan kyllä veikkaus sun oikein nyt Poppiksella eikä mulla. Tässä tonne Discordiin. Ilta. No niin, sieltä Sanitrin Kipe. Lord Dyspi tulee kans. Tuleeko vielä Oltsi sieltä tulee? Tätä tuleeko häviäjät vai onko niin suuri pettymys, että jää väliin? Mikä fiilis jäi pelistä? Aika easy. SGG oli nyt 3-0 voitto. No tuntuu, että tällä kertaa ainakin menee pallot maaliin, jos vertaa viime peliin, että silloin ei oikein napsunut. Joo, siinä alkuun painelit tuo ylärimaa niin kuin viileineen konsanaan, mutta sitten alkoi vähän paremmin osua tolppien väliin. Sieltä tuli ilmeisesti Fat Catkin myöskin linjoilla. Joo, minä tulin edustamaan tuotana. Kyllä, edustamaasi organisaatiota. Joo, olisi ne pojat muuten tullut tuota niin, mutta vissi tuolla luotolla ei ole vieläkään pappaliikan disko auki ja Sepi möi just tietokoneen tuolla torissa, että. Joo. Se. No niin, sehän kuulostaa hyvältä ja jatkoa ajatellen. Kausi alkaa olla siinä kohtaa, että koneet on kannettu roskihin ja. No joo. Joo, ei mitään, niin meillä oltiin niinku edelleenkin parempaa oltais pystytty paljonkin, mutta että silleen vähän jäi hampaan kuloon, mutta ollaan kuitenkin ihan hauskat pelit ollut ja tyytyväisiä, että mihin asti päästiin. Joo, eihän se pronssi ei ole häpeä. Pronssihan on voitettu aina perinteisesti, että hopeahan sitten mennään häviämään. Ja kyllähän tosakin niinku vetoja oli, mutta ne oli vaan niin paska. No se, sanotaanko, että sinne sun viimeiselle vedolle, minkä sä vedit sinne tyhjää maalia kohti, niin saattoi olla, että siitä oli pieni naururemahdus itseltäkin, jos katsot vodin. Joo, kyllä se oli aika pakettisormet oli tänään. No joo, ei se aina lähde, toki nyt oli semmoinen matsi, että nyt olisi pitänyt lähteä. Mitäs sieltä tuli karhuministeri ja Sepekin vielä paikalle, vai kuulemma molemmat oli kantamassa jo koneita roskiin siellä vai? Kiiteltiin toisiamme just siellä vaan, että oli hyvä, hauska turnaus, että oli kiva pelaa. Fätti nyt ei lähti sanomatta mitään jonnekin, niin emme sitä ymmärretty. Okay. No, mikä fiilis kaudesta ylipäätään? Pitkä setti ja tähän se sitten loppuu. Ei mitään, olin luvannut vittu, että mennään finaaliin noille nuudelleet vastaan, mutta ei voi mitään, ei riittänyt tällä kertaa. Meinaako se on itteri viiä finaali? Ei vissi. Erittäin hyvä kysymys. Kyllä, me koitetaan. Varhaan me yritetään. Ottaa kosto tuosta viimeisestä. Ei, tommoselle vassukylle, kun me hävittiin. No kyllä me yritetään. Tärkeintä, että osallistu. Piste sieltä on tärkeimmä, niin kuin Suomen hiihtäjä. Ei voi lähteä liian ylimielisesti. Kaikki tietää, mitä siinä tapahtuu, jos näin tekee. Siellä on aika kova vihu kyllä vastassa. Saattaa olla, että, tai se on ihan selvää, että lähdettekin joka tapauksessa ison underdogina, mutta se voi olla myös ihan sitten myös etukin, että ei ainakaan niin kova paineet on. Vai onko näin? Joko hikoilutta? Ei hikoilut. Mitäs ei muuta? Pahasti. Ei hikoilut, täysillä veet. No joo, eipä sinne oikein kannata muuten lähteäkään. Joo, onko vielä siellä sovittu, että milloin olisi finaalipää? Oppistin se ainakin chatissa vielä sanoa, että ei tällä viikolla ainakaan. En tiedä, pitääkö paikkaansa. Niin, no viikonloppuhan olisi hyvä. Kaljat valmiiksi. Lauantai ja sunnuntai ei käy itsellä. Toki jos saatte jonkun sinne vetämään, niin sitten maanantai olisi mulle paras päivä. Sopikaa siihen, kiitos. Siitä eteenpäin vastaan. Joo, maanantai vissiin kävisi meillekin. Niin me taidettiin puhua, että maanantai sopisi kyllä meille. Joo, ei mitään muuta kuin sopimaan, vaan sitten tämän haastattelun jälkeen heti aikataulu. Siellä on itse asiassa
Jani Siabelilta kysymys, en tiedä kumpaako joukkueeseen tässä viitataan, kun kysymys, että taitaa vihu olla väärässä liigassa, saadaanko loppuhaastattelussa kysymys henkisestä iästä? Tunteeko joku Jani Siabelin ja tietää, että kumpaako joukkueetta se tarkoittaa? Ei ilmeisesti. Ei soi kyllä kello ainakaan täällä. Ja mun henkinen ikä ainakin 16, mutta fyysinen 70. Niin. Se on sitten niin kuin, ihan hyvä pappaliikamateriaali. No se dementia vastaan ja taistellaan, saatana. Näin se on, joo. Hyvä kun muistaa, että mitä peliä sitten on pelaamassa täällä liikassa, kun on niin monta vaihtoehtoa. Joo, kyllä kalenterissa on kaikki ylhää. No joo, se varmaan riittää, kuulkaa tästä. Seppi Fanclubille mukavia joululomia ja Tanitterille sitten onnea jatkoon. Nähdään sitten finaaleissa, jos meikä siellä linjoilla myös on. Voi lähteä rannalle lököilleen. Näin on. Joo, Sanitteri, niin ensi kauella sä tänne jalkoihin jäätti. Katsotaan. Jätti, sä et nuoru yhtään tässä enää. En oo kato, kun mie en oo ensi kauella varmaan. Niin. Alkun mä enkeeksi. No niin, mulla on täällä kato hyvä soundbari tähän loppuun ja sit mä voin kuitata, niin palataan. Kiitos kolle kanssa. Ei mitään, kiitos. Kiitos viimaksesta. Kiitos, GG. Moro. Se oli sellainen se, äkkiä Discordista pois, muuten ei pääse ikinä irtoamaan. Katsotaan, onko siellä mitään muuta striimiä päällä. Hiljasta on. No, siellä Andu-linja, lähetetään Andulle vaikka raidi siitä. Kiitos taasen omasta puolestani ja edustamani organisaation puolesta. Palataan.